Se on aaton aattoa. No niin, tunnin päästä onkin juhannusaatto. Kiitos vaan Virivaralle näistä kampiakseleista. Nämä jotenkin vaikuttaa vähän paremmalta kuin siellä CY6 saatu. Ja tosta kun mä nyt mä en tiedä oikein minne mä kuvaan samalla, mutta 2011-06 tehtyjä. Kun ne oli helvetin vanhoja koluusia, näin se on kaikki nämä pinnat niin vitun. Tämä on niin kuin jotenkin parempaa työtä, kaiken puolin. Näköjään niitä tehdään eri tehtaissa sitten, että voin suositella kyllä, että Virivarasta kyllä nyt tällä kertaa, tai siis annahan sieltä tullut kaikkea hyvää. Vittu, se ei ole koskaan tullut mitään huonoa. Niin, toi ottaa. Niin, vittu. Sorvari lähti ryppäämään tänään ja otti sorvin, saatana. Sulakkeetkin irti, ettei mä pääse tekemään. Ei se mitään. Tänään mä yhden skootterin kasasin. Tästä vois kasata tänne. Mä otan yhtä kaveria tänne. Kyllä ei, kyläilee. Tässä on valmiiksi avarettu kansi. 7.2. Mä käytän 90 kanssa. Niin 90 sylinterin kanssa 7.2 kantta. Ja nää oli hyviä nää Virivaran. Nää nyt on pitkin tän levällään taas. Niin tota noin, toi on 90, niin lähti mulle tiivissarjojen mukana sellaisia, että ne sopii 90. Ne ei ole liian pieniä sinne. Ne on hyviä. Niin kuin nuo alapään tiivisteetkin. Nekin menee tonne vittu 90 läpi. Ne on hyviä. No, tää on oikein järkevää juttu ollut. Pitäis jotain keksiä. No, mutta yhden mopo sain tänään kuntoon. Ja eiköhän se ollut siinä. Se on moro.